Pyöräytä sieltä olkapäitä ympäri. Eli me käydään taas uudestaan läpi samoja paikkoja, samanlaisilla, samankaltaisilla tai pikkasen erityyppisillä liikkeillä niin, että kun se tunnin aikana se liikkeiden toistomäärä, liikkumisen toistomäärä siellä kehossa on loppujen lopuksi sitten aika iso, kuinka monta kertaa tehdään sitä kevyttä liikettä, niin se on yksi, millä sitten saadaan hyvin se keho sieltä lämpeämään ja vetreytymään. Pyöräytä sieltä vähän isompi kyynärpäitä mukaan ja tätä saa aina liioitella. Pyöreä selkä, suorista, pyöreä, suorista. Vähän voi myös avata sitä rintakehää ylös, eli toi mun suorista asento tässä, niin tää ei ole mun normaali suora tietenkään. Tää on vähän tämmönen yliojennus myös, mutta ei sinne alaselkään asti, eli mä koitan työntää rintakehää etuviistoon ylös, ei niin, että se taivutus lähtisi täältä alaselästä. Ja sit jos haluat, voit ottaa sieltä kädet kokonaan ympäri. Ja yksi käsi kerrallaan käännä rintakehän sivulla. Koita välttää sitä, että lantio kääntyisi paljon mukana. Ei haittaa, jos ihan pikkasen kääntyy. Mutta kun me halutaan se kierto sinne rankaan, lantion yläpuoliseen osaan, ei polviin asti, niin siksi koitetaan pitää lantio paikallaan. Suoliluut eteenpäin.